Hei, se olisi taas uuden Laava-ajan Suomen kakkoskauden virallisen blogijakson aika. Tämä blogi on tosiaan toteutettu kaupallisessa yhteistyössä Subin ja Laava-ajan Suomen kanssa. Ja tässä jaksossa mulla on taas vieras, tällä kertaa Ville. Ville Einar, terve. Ja meidän pitää nyt olla tässä, koska Ville haluaa maata mun sängyssä. Eikä istua tässä kivasti paikallaan. Tässä jaksossa mä ajattelin keskustella Villen kanssa vähän noista tämän vuoden jekuista ja vähän muistakin jutuista, mutta koska Ville ja Janne oli meidän kauden jekkumasterit, mikä se teidän motto oli? Mitä? Jekkumotto. Jekku ei jekusta ei saa suuttua. Niin. Puhu vähän kovempaa, niin kuuluu täällä videossa. Jekku on jekku, jekusta ei saa suuttua. Niin. Että näin. Mitäs jekkuja te teitte meidän kaudella? Aika paljon säikäytyksiä. Säikäytyksiä. Mut säikäytykset meni vähän huonoksi, koska me mokattiin se, kun Sami pystyi säikäyttää sit mut. Mikä se rasvajekku oli? Pehmeä iho. Joo. Me laitettiin kaikkea studii kamaa tonne rasvapulloon ja Patiaan, kun sitten rasvaili sillä itteensä ja hiero. Sitten oli viestijekku Emmalle ja Patille. Joo. Se meni hyvin läpi. Niin meni. Piiloleikki, kaikki etti meitä. Joo, piiloleikki. Ympäri villaa oltiin 4 tuntia piilossa. Lusikassa Jannen kanssa jätiin mustikkaa ja mitä muuta, pelattiin korttia. Joo. Mm. Oliko siinä kaikki jekut? Ei varmasti. Esille tehtiin suihkusjekku. Ai teitte? Joo, me oltiin äijäsuihkus siellä. Ihan normaali. Niin oltiin äijäsuihkus ja Jeffi pesi sit hiuksia siinä ja sen päähän vahingossa vaan meni. Aika paljon hoitoainetta ja shampoota. Se ei niinku... Siinä 5-10 minuuttia hinkkas päätään ja... Siinä vaan meni, mutta se oli tämmönen pikkujekku. Joo. Eli te kaadoitte Jeffin päähän shampoota ja hoitoon, että samaan aikaan kun se pesi niitä hiuksia, se ei huomannut sitä. No. Kyllä se huomasi, se vaan pyysi meitä lopettaa, mutta me lopetetaan. Oiva. Mites sitten tällä kaudella siellä on ollut jekku? Ja siellä oli tää joku vaatteiden piilotusjekku. Sitä me ei tehty, vissiin tehtiin. Ai tehtiinkö me sekin? Me tehtiin, me piilotettiin vissiin muijien vaatteita ympäri yläkertaa silloin meidän. Siellä villassa me piilotettiin Paulin kenkiä ja sun ai vaatteita. Niin, piilotittekin kaikki meidän kengät. Piilotettiin kaikki vaatteita, niin kuin tällä se oli kaudella. Muuten ihan sairaan ärsyttävää. Elikkä siis meidän kaudella jätkät piilotti meidän vaatteita ja tällä kaudella sama jekku. Sama jekku. Sitten oli pehmeä iho jekku ja nyt oli puhtaan. Se ei ollut pehmeä iho. Meillä oli pehmeä iho. Niin, mutta siis teillä oli pehmeä iho ja nyt oli puhtaat hampaat. Joo. Sama juttu, mutta eri aine. Paitsi että tää oli vähän vielä ällöttävämpi, koska se laittoi sitä suuhun. Niin oli. Että tää oli niinku next level. Joo. Sitten nää kaappisäikäytysjutut, meidän kaudella ihan tuttuja, tällä kaudella samat. Mitä mieltä sä oot siitä, että nää toistaa meidän jekut? Yksikään omat mieltä. Niin. On hauskoa, mutta omaperäisyyttä. Voisi olla vähän sen. Koska siis mä en tiedä, että ne on täysin matkittuneen kaudesta. Niin koska on. Koska ne on täysin samantyylisiä. Ja... Mutta ei se mitään. No hauskoin silti. Onko sulla jotain muuta sanottavaa näistä jekuista nyt sitten? Ei kai. Meillä oli hyvät jekut. Niin. Parhaat jekut. Tän videon idea on siis se, että me nyt dissataan tän kakkoskauden jekkuja, koska meidän kaudella on paremmat jekut. Keksikää omat suokin. Siirrytäänkö toiseen aiheeseen sitten? Joo. Kerro sun yleinen fiilis tästä kakkoskaudesta nyt sitten, kun sä oot kattonut, onko sä kattonut kaikki jaksot? Mä oon kattonut kaikki jaksot. Mä en tiedä, musta tuntuu, että tää on mennyt vasta pari viikkoa, mutta tää on mennytkin 6 viikkoa, mikä on hyvin outoa. Jotenkin se on vaan jumahtanut paikalleen toi koko kausi, mutta silti on siellä tapahtunut jotain. Siellä on ollut enemmän asiaa, mitä meillä oli. Siellä on tapahtunut enemmän kaikkia juttuja. Mutta silti se tuntuu, että se on jumahtanut paikoilleen. No vähän joo. Sillä, että miettii, että sitten on 2 viikkoa enää jäljellä ja siellä niinku pyöritään niissä samoissa asioissa koko ajan. Se on ihan totta. Mikä on ollut sun lempparikäänne tällä kaudella? Kasamor, totta kai. Kasamor, koska mäkin olisin halunnut sen. Mut oliko se niin jännittävä kuin se olisi voinut olla? No en mä tiedä. Oliko se niinku oletettava lopputulos? No olisin mä ottanut 6 äijääkin, mutta siis... Mutta kyllä toi käy. Oli sekin jotain uutta Suomen versio. Koska meillä ei ollut sitä. Mikäs on sun lempparipari? Lempparityyppi? Aluksi mä mietin, että Tommi ei välttämättä ole semmonen... Noin herrasmies, mitä se on tuolla. Ehkä Tommi on semmonen niinku... Se vetää nyt on tosi hyvin. Koko kauden. Mutta se ei ole mun lempparipari, koska Nikita ei ehkä oo. Se on vähän liian kiukuttelija ja Tommi pitäisi sanoa sille vaan hiljaa. Hiljaa! Ei oo ihan
Mut lemppari pari on sitten varmaan, mä oon ruvennut nyt tykkää tosi paljon Juhosta ja Jännistä, kaikki spekuloi feikkaaks Juho, mut mä luulen, että tuolla ei ihan noin paljon pystyis feikkaa. Mm. Mutta sitten ehkä Eetu ja Sofia on hyvä pari, mut sit mä en tykkää niin paljon taas Sofiasta, ehkä mä tykkään Eetusta. Ketä siellä on vielä? No Vanessa ja Reetu ja sitten... En mä tiedä, mut Reetu oli alusta asti mun suosikki, niin... Niin sen takia sitten. Mm. Joo, Vanessa, koska joo, mä tykkään myös Vanessasta, niin Vanessa on Reetu. Okei, eli Vanessa ja Reetu on sun lempparipari. Lempparipari, joo. Joo, ja Tommi on lempparityyppi. Joo, nyt. Mm. Se meni ehkä skidisti. Reetu oli alusta asti, mutta se meni skidisti Reetun ohi nyt, kun se on ollut niin hyvä jätkä. Mutta mä tiedän sen sisällä FB. Niin mikä sämpee sitten esimerkiksi Oliverin tää toimintavillassa, tai lähinnä se, että miten sillä on mennyt, sillä hän on ollut nyt 6 tai 7 paria ainakin, jos ei oteta huomioon sitä, että sillä oli jo ensimmäisessä parivalinnassa 3 paria. Tiedät, se ei ole vaan löytänyt semmoista ihmistä, ehkä siellä ei vaan ollut semmoista, ja kyllä se nyt on puhunut tosi suoraan, mutta kyllä se on ehkä ollut vähän liian tossua ja tuolla. Se voisi kyllä ehkä olla vähän jämäkämpi. Tuntuuko susta siltä, että se niinku jotenkin se kuvittelee, että se pitäisi vaan niinku roihahtaa se liekki sillä lailla, että se ei niinku anna sitten, että jos se heti roihahda, niin se ei ole niinku mahdollisuutta, paitsi Neijalle. No Neija oli ainut, koska se oli vähän pidempään, mutta nyt se ei suostu enää antaa kellekään, koska se miettii, mä löin peto, että se miettii Neijaa. Koko ajan. Koko ajan siellä se ei ole päässyt sit yli siitä keissistä. Jotenkin ehkä se on vähän semmoinen, se on ehkä ihmisen semmoinen, mä luulen, että se on skidistin mustasukkainen persoona. Ja sitten semmoinen takertuja vähän se. Se ihastuu nopeasti, mutta sitten kestää hetki päästä. Ville haluu puhunut Tommista ja Nikitasta, niin antaa palaa. Et tulisi joku muija. Mä toivoisin, että Tommi ihan sama, vaikka siellä on 2 viikkoa jäljellä, se on ehkä vaikea lähteä tossa vaiheessa enää vaihtamaan, mutta Nikita on hoitanut ton niin huonosti ehkä, että suosittelisin jo, koska 96% varmuuden mä löin vetoa, että ei tuu ole pari millään ulkopuolella. Ei tosiaan. Tommi hoitaa ton hienosti ja mä en sano Nikitasta minkäänlaista kuvaa, millainen ihminen se on siellä. Se ei anna itsestään mitään irti. Minkä takia se on lähtenyt tuonne Soulussa 6 viikkoa ja mä en tiedä siitä ihmisestä mitään muuta, että se kiukuttelee. Ja tykkää hepoista. Tykkää hepoista. Mitään muuta. Ja Tommi on yrittänyt ihan kaikkensa. Ei se niinku, jos se 6 viikkoa saat tuolla villassa, kuitenkin 6 viikkoa villassa varmaan niinku yli vuosi tuntis. Niin. Oikeesti. Niin, tuntuu vuodelta. Niin, ja se siinä onnistui sitä niinku saamaan toimia, että se tiukuttelee vaan enemmän ja enemmän, niin ei tule kyllä toimia. Ei tule toimia. Ei tule. Sitten viimeinen keventävä kysymys, sama kun mä kysyin Jasminilta eilen. Mikä on sun lemppari hokema tältä kaudelta? Meillä oli Stydimyski ja Tilanne on vitun sos ja mitäs muuta meillä oli. Niin mikä tällä kaudella on se paras hokema? En mä tiedä, onko se hokema. Onhan se vaikka mitä, ei hitto hemmetti, nimenomaan ja omaan nimeen. Nimenomaan, se on Eetun juttu kyllä, se on nimenomaan omaan, mikä se oli? No se on joku nimenomaan ja omaan nimeen, tai nimenomaan ja omaan nimeen. Nimenomaan. Ja omaan nimeen. Se on paras. Se on paras. Se on jäänyt, ei mulla ole mitään mielessä, mutta toi oli semmonen, mitä mä itekin vähän olen. Joo, se on paras. Paras hokema. Joo. Yes. Onko sulla vielä jotain lisättävää? Ei oo mitään. Siinä on kaikki päällimmäistä nyt tossa. Kiitos. Nekin. Palataan taas aiheeseen. Kiitos Villelle, että olit täällä vierailemassa. Ja ottakaa tosiaan mun ja Villen Instagramit haltuun ja Suplaavailan Suomi Instagram haltuun tuosta. Ja muistakaa tilata kanavat, tykkäillä, laittaa kommenttia ja ladatkaa se Laavailan Suomi-sovellus, jos ette ole sitä vielä ladannut, niin pääsette viimeisiin äänestyksiin sitten osallistumaan. Yes, kiitos. Moikku. Heippe hei. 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 Ville on täällä tänään, koska? Ville on täällä tänään, koska? Tähän on nyt ihan uusiksi. Kiitos Villelle. Lillelle! Hei, salami! Moi! Niin. Se oli semmonen. Mene pois.